Moi! Olen ainakin nämä pari vuotta tykännyt tosi paljon hevosista ja välittänyt niistä. Mutta niin kuin aika moni varmaan tietää, ratsastus maksaa niin paljon, etten voi harrastaa sitä. Mutta olen kyllä iloinen, että saan edes harrastaa keppareita ja kuvata sleish-videoita. Kiitos kun saan olla täällä kanavalla esillä. Vaikka en kyllä ole vielä paljon tilaajia saanut, olen silti iloinen. Moi ja tää ei tule ole kauhean pitkä video, koska mä esittelen vaan mun kepparitallin ja se ei ole vielä kauhean iso. Tästä tulee siis erikseen remppa video, koska tää on siis todella vähän asioita. Okei. Täällä on vähän juttuja, sitten on vaatteita ja tempolityyny ja torvelit. Mutta täällä on fasu. Se on siis tän näköinen. Ja sillä on suitset päällä, jossa on riimunaru, koska en mä tiedä. Täällä on Hassel. Hasselin, jos ootte mua ennen seurannut, niin ootte nähnyt varmaan. Sitten täällä on Omppu ja täällä takana on Heart. Mä en jaksanut lausua sitä, koska mä en tiedä, mut joo. Ja siis tää on nyt tällä hetkellä tällaisessa pahvilaatikossa, mut ei tuu ole siis koko aikaa, koska tästä siis tulee joku juttu. Niin tosiaan siis tulee remppavideo erikseen. Täällä on siis vähän varusteita. Mä voisin nekin esitellä tässä, että en tee kauheasti turhia videoita erikseen. Täällä on siis kirpparilta saatu tällainen harja, jota on käyttänyt ihan oikea hevonen, joten tää vähän tuoksuu tallille. Tällainen sininen. Tää on tosi kiva. Ja sitten on tällaiset, no täällä nyt olisi ollut riimut, en mä jaksanut laittaa. Nää on kans kirpparilta. Mä ostin nää, koska mä en tiedä. Tai no en mä näitä edes itse ostanut. Mä vaan kaipasin lisää varusteita, enkä niinku jaksanut itse tehdä, niin mä ostin sitten tällaiset. Tai no en mä näitä edelleenkään itse ostanut. Okei. Täältä tulee, hetkinen, tää nyt ei liity yhtään varusteisiin. Tai ehkä voi joskus liittyykin, mutta tässä voi kehitellä jotain, mutta ei tää nyt oikeasti ole oikein mikään. No sitten. Tää on vähän tavaroita, joita voi käyttää joskus johonkin varusteisiin. Esim. Tää. Mä en tiedä kyllä mitä mä siitä kehittelen silleen. Mut joo. Ja tän mä oon siis tehnyt mun äidin kanssa. Tän pussukan. Mä tykkään pitää täällä kaikkia varusteita aina. Ja täällä on kepparin raippa. Tällainen. Ja olikohan siinä kaikki kuulee? Täällä on kyllä vielä juttuja. Toi ei ole mikään mun paras mikään keppari, mutta joo. Ja sit täällä on hoitolistoja, jos joku nyt haluaa hoitaa. No en nyt hoitaa, koska niin kun, en mä nyt usko, että kukaan hoitaa. Täällä on vähän juttuja. Ja joo. Mä en ole kirjoittanut siis näiden osien nimiä oikein, mutta niinku vaan selvennykseksi. Joo. Mä en kyllä niinku tiedä, mihin mä tarvitsen niitä, mutta joo. Kuha vaan tein. Okei, tässä on siis tää kokonaisuustalli, jossa on kyllä vähän vaatteita, mutta joo. Ja tulee siis erikseen remppavideo, joten sitten kun se tulee, niin kannattaa kattoo. Ja joo, tuolla pitäisi olla kiva sää. Mennään katsomaan. Joo, täällä on kiva sää. Kiitos kun katsoit tän videon ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Jos sua siis huvittaa tällaiset hevosvideot, tai no
en nyt oikein hevosten videot, mutta paria SLS-videot. Moikka!